15% peruskoulusta valmistuvista ei osaa lukea ja kirjoittaa riittävästi, että ne pärjäisi ihan perusarkiaskareissa. Nämä yliopistot, korkeakoulut saa rahaa siitä, että kuinka moni opiskelija valmistuu sieltä, kun että enemmän tämä rahoitus voitaisiin jollakin tavalla kytkeä siihen, että työllistyykö ne kyseiselle alalle töihin. Welcome to Kalliomäki Podcast, exploring entrepreneurship, society, and well-being. Subscribe now to stay updated on our latest episodes. Tervetuloa Kalliomäki podcastiin. Tänään puhutaan politiikkaa ja kaikkia koskettavaa aihetta, nimittäin koulutusta. Ja vieras voi olla ja monille teistä tuttu, nimittäin Mikael Vuorinen, joka on jo Kalliomäki podcastissa ollutkin vierailulla, ja mehän puhuttiin silloinkin politiikkaa. Et nyt jatketaan samaa hommaa ja heti alkuun mainos, että jos olette Helsingissä, niin äänestäkää Mikaelia kuntavaaleissa. Hän on kokoomuksen listoilla. Ja äänestäkää Jyväskylässä meikäläistä tai jotain muuta kokoomuslaista kokoomuksen listoilta. Tämmöinen suora mainos tähän väliin, mutta vielä pyyntö, että jos olet Jyväskylässä ja voisit harkita lähtemäsi tekemään meikäläisen kanssa yhteistyötä poliittisesti, niin kokoomuksen listoille mahtuu vielä väkeä täällä. Mutta Helsingissä taitaa olla päinvastainen tilanne, vai mitä Mikael sanot? Joo, ja kiitos kun sä olet täällä vieraana taas, mutta kyllä näin on, että meillä ehkä listalla enemmänkin tunkua kun että tarvitsisi raahata porukkaa sinne. Just näin. Eli ei muuta kuin Helsingissä tarvitaan tukijoita ja Jyväskylässä ehkä pitäisi vähän saada rohkeutta lähteä vielä, että tarvitaan lisää uran uurtajia. Miten sä rohkaisisit ihmisiä, jotka kuuntelee nyt tätä ja on Jyväskylässä ja harkitsee, että lähtisikö eholle, kun Tuomo nyt noin komiasti pyysi tuossa podin alkuun? Kyllä se kannattaa. Ehkä me suomalaiset ollaan nykyään aika varovaisia politiikan suhteen ja yritetään olla mahdollisimman neutraaleja, mutta mä sanoisin, että tässä kannattaa ihan yleisestikin tehdä kulttuurimuutosta ja puhua avoimemmin politiikkaa ja myös olla itse ehdolla ja edustaa, että sillä tavalla sitä kulttuuriakin muutetaan, eli rohkeasti vaan siellä Jyväskylässäkin ehdolle. Ehdottomasti näin. Ja meikäläinen on pyrkinyt itse tekemään niin kuin sinäkin somessa sitä, että ollaan oikeasti omalla naamalla ja rehdisti siellä tuomassa näitä poliittisia asioita ja vähän sillä meiningillä, että vaikka asiat voisi periaatteessa olla hankalia, niin pitää pystyä puhumaan, koska muuten tämä maa jumittaa ja tätä seuraavalle sukupalvelle jotain ihan muuta kuin mitä oikeasti haluttaisiin. Mut sen takia olen itsekin pyrkinyt linkkarissa kaiken bisneksen keskellä niin puhumaan aina kun on tilaisuus politiikkaa, niin saadaan tehtyä yrittäjille ja yrittäjämielisille parempaa maata tästä Suomesta. Mutta kurkataanko heti alkuun Jones Häkkisen Threads-raportti. Jones on kysellyt sieltä ihmisiltä vähän koulutuksesta. Eli ei muuta kuin teknikko Jones Häkkinen. Jos vuonna 2025 haluaa tietää, miten tavallinen suomalainen ihminen ajattelee, tuntee ja käyttäytyy, Threads on se sosiaalisen median alusta, missä sen saa selville. Mä olen Jones Häkkinen ja tämä on Jones Häkkisen Threads-raportti. Koulutus on yksi meidän yhteiskunnan peruspilareista, joten ei ole oikeastaan yhtään yllättävää, että koulutus on tasaisen kuuma peruna niin poliittisessa keskustelussa kuin mediassakin. Tähän podcastiin liittyen me haluttiin Tuomon kanssa selvittää, että mitä tavalliset suomalaiset ihmiset ajattelee suomalaisesta koulujärjestelmästä. Joten mä menin Threadsiin ja mä kysyin suomalaisilta, että jos sä ajattelet vaikka omia lapsiasi tai mietit näin aikuisena, että mikä olisi ollut sulle hyväksi, niin mikä on tai olisi sun mielestä paras tapa hankkia Suomessa koulutus? 87% vastanneista vastasi, että julkinen koulu on se paras vaihtoehto. 9% vastasi, että yksityinen koulu olisi hyvä. Ja 4% vastasi, että kotikoulu sopisi heidän mielestään parhaiten tähän tarkoitukseen. Mä olin ehkä pikkasen jopa yllättynyt siitä, miten murskaava enemmistö kannattaa tätä meidän julkista koulujärjestelmää. Ja myös kommenteissa julkinen koulu sai laajan kannatuksen, vaikka vastaajat toki sitten toi myös sen haasteita ja mahdollisia pieniä epäkohtia esiin.
Mutta tämän kyselyn perusteella vaikuttaa siltä, että suomalaiset arvostaa yhä julkista koulua. Sen koetaan olevan tärkeä pohja sosiaaliselle kasvatukselle, yhdenvertaiselle lapsuudelle ja tasa-arvoiselle yhteiskunnalle. Mutta tämä oli tietenkin vain Threads-raportin analyysi. Mua kiinnostaa todella kuulla, mitä mieltä te olette siellä studiossa. No niin, nyt pitäisi olla takaisin linjoille. Ja tosiaan Jones oli siellä Threadsissä kysely ihmisiltä, että mikä olisi omille lapsille tai aikuisena, kun miettii jälkikäteen, niin mikä olisi ollut itselle hyväksi alun perin niin koulutuksessa. Mikä on Suomen paras tapa hankkia Suomessa koulutus? Ja siellä oli tosiaan vastannut ihmiset, että 87% oli vastannut, että julkinen koulu. Ja yksityinen koulu 9%. Kotikoulu vain 4%. Minkälaisia ajatuksia, Mikael, sulle herää tästä? Joo, täytyy sanoa, että itsekin ehkä jopa yllätti se, että niin kuin ollaan näinkin paljon julkisen koulun kannalla edelleen. Ja ehkä se kertoo siitä, että siihen myös luotetaan aika paljon. Mutta kuten tässä ehkä vähän tuli pohdittua asiaa, niin ehkä yksityisestä koulusta ei vaan tiedetä tarpeeksi, että niitähän Suomessa on jonkin verran Steiner-kouluja, kristillisiä kouluja löytyy, ja se ei siis tarkoita sitä, että nämä koulut olisivat sellaisia, että sinne pääsee vain, jos vanhemmat tienaa riittävästi ja pystyy maksamaan ne maksut, vaan kun sitä oppilasmäärä on riittävästi, niin silloin niihin saa ihan samalla tavalla sitten saman verran valtiolta rahaa kuin julkisetkin koulut, ja sinänsä ne pyörii sitten niillä rahoilla sitten, että sen puoleen olisin voinut kuvitella, kun nämä on myös hyvin suosittuja nämä yksityiset koulut tällä hetkellä, että niihin on ihan jonoiksi asti oppilaita, niin että suosio olisi isompi, mutta tämä on toki pieni otos varmaan ollut, että voi olla, että sekin heijastaa vähän. Siellä on ollut Steiner-koululaiset eurytmia tunneilla just silloin, kun tämä kysely on tehty ja näin, mutta meillä oli itse asiassa podissa ihan aika alkupuolella tämä Kalliomäki podcastia oli vieraana Petteri Muotka täältä Jyväskylästä, kristillisen koulun rehtori. Ja hän toi semmoisen pointin esille yksityiskoulujen puolesta, että yksityisillä kouluilla voi olla todella vahvat juuret ja arvot. Se vissio on hyvin selkeä ja ollaan ikään kuin juurruttu tiettyyn elämän katsomukseen tai tapaan nähdä maailma. Ei tarkoita, että vaikkapa kaikki kristityn koulun oppilaat olisi kristittyjä tai että he tulisivat kristityistä perheistä. Mutta että se maailmankuva, arvot, missio, visio, mikä siellä välittyy, se kulttuuri, on heille sopivampi, heille enemmän siltä tuntuva, mitä heillä on kotona. Kenties konservatiivisemmista kulttuureista tulevia ihmisiä, joko Suomesta tai sitten etniseltä taustaltaan ulkomailta tulleita perheitä. Mitä ajatuksia tämmöiset herättää? Onko nämä, mitä mä puhuin tässä, niin oletko samaa mieltä, että se on se yksityisen koulujen kilpailuetu? Kyllä mä sanoisin näin samaa, että jos miettii niin kuin täällä PK-seudullakin on, taitaa olla 2 kristillistä koulua ainakin Helsingissä 1 ja Espoossa 1, niin olen just kuullut, että käsittääkseni Espoossa sinne ei voida ottaa kaikkia oppilaita, että on niin paljon tunkua, ja se kertoo siitä, että kaikki perheet, oppilaat eivät välttämättä omaa itse kristillistä vakaamusta, mutta jotenkin semmoinen arvomaailma on se, mikä siellä yhdistää sitten enemmän. Että kuitenkin koulussa opetetaan ihan perussuomalaista sen opetussuunnitelman mukaisesti, että siinä ei sinänsä ole silleen mitään sen ihmeellisempää. Ja perussuomalaisella opetussuunnitelmalla tarkoitat siis perinteistä suomalaista tai tyypillistä suomalaista. Ei ollut viittaus puolitosta. Niin, ei ollut viittaus, joo, just näin, eli ihan siis suomalaista opetussuunnitelmaa. Kyllä, heillä ei ole mikään erilainen oma opetussuunnitelma siellä. Just näin. Ja mitä mä oon itse kuullut näistä yksityiskoulusta, niin siellä se voi mennä jopa ihan ruokavalioon asti, ihan siihen asti, että minkälaisilla tuoleilla siellä istutaan tai onko siellä ylipäänsä musiikin ja liikunnan ja kaikkien muiden aineiden suhde, onko se enemmän, että niitä opetellaan samalla kertaa vai erillisenä aineena. Että se voi mennä aika rajustikin erilaiseksi se opetus siellä, mitä on itse kuullut, mutta sieltä kuitenkin valmistutaan niin, että täytetään ne tietyt kriteerit, jotka Suomessa on opetushallitus määrännyt. Just näin. Et Steiner-koulussa heillä on toki paljon myös omia opetusmenetelmiä käytössä.
Juuri näin. Ja itse olen kuullut esimerkiksi erään ihmisen harkitsemalla, joka on ruokavaliosta hyvin tarkka, niin harkitsemaan Steiner-koulua juuri siitä syystä, että siellä kuulemma ruokafilosofia on eri kuin mitä julkisissa kouluissa. Siinä oli se kotikoulu vielä yhtenä vaihtoehtona. Jenkeissä nousee jatkuvasti tällä hetkellä, kun raketti siellä suosio kotikoulutuksessa. Mistä sä luulet, että siinä on kyse, ja uskot sä, että Suomessa on myöskin nousussa se kotikoulun harkitseminen? Vaikea sanoa, onko nousussa vai ei, mutta kyllä mä uskoisin, että se kertoo siitä, että löytyy myös ihmisiä, jotka ei täysin luota välttämättä tähän systeemiin, tai sitten muista syistä, esimerkiksi töiden tai muiden takia sitten päätyy tähän kotikoulusysteemiin. Varmasti 2 eri koulukuntaa on. Juuri näin. Eli oikeastaan yksityiskoulut ja äärimmäisempänä muotona vielä tämä kotiopetus toimii mun silmissä jonkinlaisena ankkurina. Eli kun yhteiskunta muuten muuttuu, sehän voi muuttua vaikka kulttuurista, kun on kyse, niin 7-8 eri suuntaan vaikkapa, mitkä voisi olla vaikkapa jotain megatrendejä, mitä nyt on isoimpia periaatteessa kulttuurillisia suuntia. Että ei tämä ole aina niin kuin oikea ja väärä. Ei ole periaatteessa niin kuin positiivista ja negatiivista, että jos katsotaan ihan puhtaasti niin kuin samankaltaisuuden tai kulttuurin silmälaseilla, niin kuin Jim Collinsin tämmöisestä manageriaalisesta näkökulmasta, niin se on vähän niin kuin eri keskustelu vielä, että onko joku juttu oikein tai väärin, mutta on erilaisia tapoja tehdä asioita. Ja jos se yhteiskunta menee rajusti tiettyyn suuntaan, niin sitten on olemassa ankkureina näitä vaihtoehtoja, eli voit äärimmillään kasvattaa omat lapsesi tai palkata yksityisopettajan kotiin, tai sitten sulla on näitä hyvin juurevia kouluja, jotka ei ole kenties muuttaneet sitten niin paljon sitä omaa filosofiaansa, vaikka iso osa yhteiskunnasta olisi mennyt jo johonkin uuteen megatrendiin mukaan. Näinhän se vähän on, ja onhan näissä kotikouluissakin toki sama, että heidän on myös oppilaiden päästävä tiettyihin tavoitteisiin, mitä sitten myös valvotaan. Just näin. Eli sielläkin käytetään tämmöistä hybridimallia, että välillä käydään vähän tekee check-upia ja sitten siellä koulussa, vaikka sitten Jyväskylässä just kristillisellä koululla voi käydä oppilaita välillä kotikouluista tekemässä kokeita tai vähän jututtamassa siellä opettajia, että missä nyt mennään. Ja, ei nämä ole niin kuin 1 tai 0 myöskään nämä tällä tavalla ajateltuna, että tärkeintä, että pienet ihmiset ja vähän isommatkin niin saa ne tarvittavat eväät ja pystyy elämään semmoisessa kulttuuriympäristössä, jossa he oikeasti oppii parhaiten. Kyllä samaa mieltä, että tähdätään kuitenkin siihen tässä, että jokaisella voi olla se vähän omalainen koulupolku, mutta kunhan tavoitteisiin päästään, niin siinä ei silleen lähtökohtaisesti pitäisi olla ongelmaa. Just näin. Muistutuksena meidän yleisölle siellä LinkedInissä ollaan nyt livenä, niin heittäkääpä sieltä kotikaupunkianne tai kaupunki, jossa just nyt ootte. Tämä on ollut meillä tapana heti lähetyksen alkuun, niin vähän saadaan kuulla, että ketä täällä on linjoilla tai mistä olette linjoilla. Ja muistutuksena, että voitte heittää Mikaelille ja meikäläiselle tässä koko lähetyksen aikana yleisökyssäreitä. Yleensä otetaan niitä ihan tässä matkan varrella, eikä pelkästään esimerkiksi loppuun. Eli tavoitteena on rehellinen, aito, suomalainen poliittinen keskustelu asioista, jotka koskevat meitä kaikkia. Ja täällä olikin itse asiassa yksi kommentti, mä uskon, että on Threadsin puolelta. Mutta Liisa oli sanonut näin, että tykkään siitä ajatuksesta, että kaikki oppilaat taustasta riippumatta käyvät julkista koulua. Silloin myös hyvin toimeentulevat vanhemmat ja päättäjät jaksavat olla kiinnostuneita julkisten koulujen tilasta, opetuksen tasosta ja niin edelleen. Mitä ajatuksia herää näin mahdollisesti tulevana päättäjänä? Kyllä, mä näen ton ihan relevanttina pointtina, että onhan se niin kuin siinä mielessä hyvä asia, että niiden perään sitten halutaan katsoa tai löytyy myös semmoista motivaatiota ja saadaan ehkä myöskin niin kuin jopa omasta perheestä kuulumisia, että mitä siellä koulumaailmassa sitten tapahtuu. Että siinä mielessä ihan relevantti pointti, mutta toki niin kuin, jos mietitään yksityiskouluja, niin ei ne ainakaan tällä hetkellä Suomessa nyt niin erityisiä ole, että kyllä pitkälti myös samat ongelmat on myös sitten yksityisissä kouluissa kuin julkisissa kouluissa, että semmoista niin vahvaa eriytymistä ei ehkä vielä ole olemassa, mitä jossakin muissa maissa, mutta näen ihan relevanttina huolena kyllä tämän.
Kyllä. Itselläni on hieman ristiriitainen suhtautuminen usein, kun puhutaan tästä, että taustasta riippumatta saavutetaan tiettyjä asioita. Että mä tykkään nostaa aina esille sitä, että mikä on hinta. Että onko aina Suomessa oltava se tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, mikä TREDS-raportissakin nousi sieltä paljon esille. Onko ne oltava niin vahvasti aina ne arvot, että voitaisiko myöskin välillä ottaa sitä riskinottoa, no linkkaripuolella tykkään puhua, että riskinotto, myynti, innovointi, mitä jos yrittäjämielisyys olisikin siellä yksi kantava uusi suomalainen arvo, joka jossain tilanteessa voisi ottaa sen yhdenvertaisuuden sijan, koska esimerkiksi itse muistan ala-asteelta, että olisin halunnut siellä yrittäjämielisenä ihmisenä laskea niitä matikan laskuja oikeasti yhden viikonlopun aikana sitä kirjaa, niin kuin nyt mä vaan lasken näitä ja mä menen reilusti eteenpäin täällä ja seuraukset oli, että ei saanut. Että siinä kitkettiin sitten se tuote minulta pois. Se oli silloin henkilökohtaisesti se hinta. Mutta sä ajattelet tässä, että ehkä Amerikassa on enemmän tämä ajattelu, että siellä on niitä spelling competitioneita ja on kaikenlaisia retoriikka- ja shakkikilpailuita ja teknologiakilpailuita, innovaatiokilpailuita, mutta Suomessa aika korkealla on se yhdenvertaisuus, tasavertaisuus, niin miten sä hahmotat näitä kahta asiaa? Joo, siis itse asiassa tuohon sun tarinaan liittyen, niin itsekin samaistun aika paljon tuohon, että muistan joskus alakoulussa yhden kaverin kanssa päätimme syksyn ekoina koulupäivänä laskea sen koko matikan kirjan niin kuin läpi, jotta ei sitten tarvitsisi loppuvuonna tehdä mitään, mutta ei se ihan näin toiminut sitten. Mutta joo, siis kyllä mä lähtökohtaisesti niin kuin näen sen, että Suomessa ei ehkä ihan ymmärretä sitä ajatusta, että mitä tasoluokilla esimerkiksi voitaisiin saavuttaa. Että Aasiassa itse asiassa, taitaa olla Singaporessa on tehty tutkimusta siitä, että tämmöisillä tasoluokilla saadaan kaikissa tasoryhmissä parhaita oppimistuloksia siinä mielessä, että se tukee kaikkien oppimista, että saa oppia omissa tasoissa. Ja mun mielestä Suomessa, jos puhutaan siitä, että me halutaan tänne paljon huippuosaajia ulkomailta, niin ei ehkä nähdä sitä, että olisi myös hyvä, että meillä olisi mentaliteettia siihen, että miten me saadaan meidän omasta väestöstä niitä huippuosaajia tehtyä enemmän. Ja mä näkisin, että tämmöiset tasot kouluissa, tasoluokat, niitä voisi jollakin tavalla ryhmitellä, niin se tukisi tätä, että sitten ne, keillä on mahdollisuuksia ja edellytyksiä jo lapsena mennä pidemmälle, niin heille voisi luoda semmoinen ympäristö, että he siihen voisivat mennä. Mä näen sen vähän silleen älyttömänä jopa, että sitten on mentävä sen hitaamman mukaan niitä, niin kuin, jotka tavallaan tarvii semmoista hitaampaa oppimistahtia, niin heitä tuetaan sitten paljon siinä, mikä itsessään on hyvä. En mä sano, että näin ei voisi tehdä, mutta sitten se, että näitä, jotka vois mennä nopeammin, niin heitäkin voitaisiin tukea siinä heidän matkassaan ja oppimispolussaan. Onko vastaan, että kuinka monia niitä leveleitä siellä saattaisi olla, jos Aasiassa olisi vaikka 30 oppilaan tai 20 oppilaan luokka, niin olisiko siellä niitä tasoryhmiä, niin onko niitä niin kuin 5 vai 3 vai jääkö sulla mitään mielikuvaa siitä itselle? No ei itse asiassa jäänyt, että montako niitä olisi sitten lopulta. Varmaan muutamia, ei niin nyt tietenkään montaa voi olla. Et meillä itse asiassa muistan alakoulussa testattiin lyhyesti semmoista, että meillä koko luokka-asteen matikkaryhmät jaettiin niin kuin matematiikan opetus semmoisiin niin kuin tasoryhmiin. Ja itse koin sen ihan toimivaksi kyllä niin kuin siinä mielessä. Missä tasoryhmässä olit? No mä olin siinä missä edettiin sitten vähän nopeammin. Ei ollut tippunut taso siinä sitten missään vaiheessa. Joo, voitaisiin kurkata tuosta LinkedIn-pollia. Saitkohan sä tämän kuvana meidän teknikolta etukäteen? Tämmöisen linkkaripolli, jossa luki, että mikä on koulutuksen tulevaisuus. Ja teknikko voi myöskin tämän vaikka postauksena laittaa sinne meidän striimiin, niin myöskin katsojat näkee, jos ei ole vielä käynyt vastaamassa esimerkiksi tähän. Eli linkkarissa kysyttiin, mikä on koulutuksen tulevaisuus. Ja vaihtoehtona oli nettiyliopistot 32%, yrittäjyys plus YouTube 23%, tutkinto-opiskelu 34%, katson tulokset tai kommentoin 11%. Eli kaikista suosituimmat oli tutkinto-opiskelu, eli
tämä nykyinen malli oikeastaan. Ja sitten nettiyliopistot. Ja sitten yllättävän suosittuna kuitenkin 23% oli yrittäjyys plus tube. Miten suhtaudut näihin tuloksiin näin niin kuin tubettajana? No, vähän riippuu varmaan minkälaista niin kuin oppimista haetaan, mutta kyllä mä ehkä itse samaistun edelleen tähän isoimpaan ryhmään ja näen ihan relevanttina niin kuin yliopistot siinä mielessä, että jollakin tavalla ainakin jonkun tutkinnon ihminen saisi kasaan. Se ei niin kuin välttämättä ole niin kuin välttämätön tietenkään työelämässä. Mä en näe sitä sillä tavalla, että se välttämättä taitojen kannalta olisi se niin kuin relevantein. Ehkä enemmänkin siinä mielessä, että se on ehkä väylä oppia oppimaan niin kuin hyviä tehokkaasti ja oppia semmoista itseohjautuvuutta niin kuin siinä mielessä, että voidaan opiskella asioita tehokkaasti. Että kyllä niin kuin mullakin yliopistossa pitkälti kaikki matikan kurssit, mitä opiskelin, niin se oli enemmän sitä, että opiskeltiin niin kuin YouTube ja netin kautta niitä tehtäviä ja sitten niitä sitten sparrailtiin kavereiden kanssa ja tehtiin, että mä näin kanssa yliopiston siinä tärkeässä roolissa, että se kokoo ihmisiä yhteen, joiden kanssa sitten opiskella ja tehdä näitä. Ja siinä mielessä niin kuin verkostopuolella näen sen sitten kanssa. Mutta sitten toki niin kuin työelämässä mä näen, että kun on tarve niin kuin kehittää omaa oppimista ja osaamista, niin kyllä siinä mielessähän YouTubesta voi saada nykyään paljonkin tehokkaasti relevanttia sisältöä. Juuri näin, eli hyvin myöskin alaspesifi juttu, että jos meillä on tuolla tyyppejä tekemässä raskasta tekniikkaa, tuolla joku auto, jonka pitää nostaa joku juna, joka on kaatunut niin jollain koukulla, niin toivottavasti se kaveri ei ole tehnyt pelkkää tubea ja perustanut koukkuyritys Oy:tä, vaan että se olisi käynyt sit oikeasti vastaava DIPPA-inssi tai inssi-koulutuksen, jossa on sitten kymmeniä tai satoja vuosia saksalaista insinööritaitoa sieltä lähtien ja hyvät perinteet. Mut sitten joo, ja niin, että onhan totta kai nämä alat erikseen, niin kuin missä tarvitaan erilaisia lupia, niin kuin vaikka lääkärit, että eihän siitä niin kuin mihinkään pääse, että totta kai yhteiskunnassa on etu se, että on jollakin tavalla tämmöiset valvotut koulutukset, mitkä sitten suoritetaan, mutta ehkä jos puhutaan tämmöisistä enemmän niin kuin generaaleista aloista, niin kuin vaikka kauppis, jotka ei suoranaisesti anna sulle semmoisia papereita mihinkään tiettyyn spesifiin juttuun, mitä valvottaisiin, niin näissä mä näen enemmän sen, että se on paikka, missä opiskellaan sitä varten, että opitaan opiskelemaan hyvin ja sitten työelämässä ne taidot sitten karttuu enemmän herkästi. Siis mulla on tosi jotenkin kaksijakoinen suhtautuminen kauppikseen. Eli nimenomaan, koska ne on niin ehkä ei käsin kosketeltavia juttuja. Et mä jatkuvasti kyseenalaistan sitä, että olisiko mä voinut oppia tämän niin kuin jotenkin ihan käytännössä. Olisinko mä voinut vaan jotenkin päätellä tämän jutun, minkä mä opin siellä. Tai olisinko mä voinut oppia niitä juttuja vaikka sitten Nordic Business Forumissa, missä mä myöhemmin ehkä koen, että no, ihan sama tyyppiä, joka oli mun gradun päällä, just Jim Collins, niin sitten kuulin Nordic Business Forumissa myöhemmin livenä ja luin myöhemmin hänen kirjojaan. Että tavallaan kuinka suuri osa minun osaamisestani, kun olin sen 10 vuotta tuolla myyntijohtaja plus toimari plus varatoimari, niin kuinka suuri osa sitä osaamisesta lopulta tuli sieltä kauppiksesta ja kuinka suuri osa siitä tuli jostain ihan muualta tai että sen olisi voinut sen yliopiston jättää pois. Tämä on mulle ihan älyttömän suuri arvotus. Mä en tiedä. Mitä sä ajattelet? Sä et tunne sitä mun perheyrittäjyysuraa, mutta tälleen niin kuin perstuntumalta, niin mitä sä veikkaat? Miten mä olisin pärjännyt tommosen uran, niin mullahan ei ollut teknistä koulutusta, että se oli täysin sitä kaupallista, millä mä sitten menin. No riippuu pitkälti varmasti työtehtävistä, mutta siis kuten mä tuossa aiemmin sanoin, niin koulussa sinänsä niin kuin ei välttämättä pysty oppimaan tiettyihin työtehtäviin niitä todella jotain spesifejä taitoja, koska niin kuin ne mitä opitaan saattaa olla aika geneerisiä monesti. Et siinä mielessä uskon, että oisit varmasti pärjännyt jollakin tavalla niin kuin, tai siis ihan hyvin siinä omassa työssäsi, mutta sitten mä näen toki sen puolen siinä, että sieltä yliopistomaailmasta voi saada jotain, mitä ehkä siellä yrityksen sisällä sitä osaamista ei valmiiksi ole, mitä sä voit sitten hyödyntää mahdollisesti kehittää sitä yritystä, että saat kumminkin sen tavallaan uusimman tiedon sieltä yliopistosta kuitenkin, mitä siellä yrityksessä vanhemmilla henkilöillä ei ole.
Ja toki mahdollisesti tulevaisuudessa niitä verkostoja sitten, niin kuin mitä yliopistoaikana karttuu. Juuri näin, ja ehkä mä koen itse, että se mun suurin anti sieltä yliopistosta tuli lopulta sen gradun ja ehkä kandin työn kautta, jotka mä tein sitten hyvin vahvasti yhteydessä tähän meidän perheyritykseen. Mutta pakotti tavallaan pureutumaan johonkin aiheeseen. Mulla on niin kuin jakelulla oleva rakentaminen ulkomaille, Turkkiin oli niin kandin aihe, mikä tapahtui just silloin siellä meidän perheyrityksessä. Ja sitten taas oli tämmöinen, kuinka rakentaa yritys, joka voi odottaa yli 15 vuotta huipputuloksia. Eli tämmöinen niin kuin pitkän aikavälin huippuyrittäjyys oli aiheena siinä mun maisterin työssä, mikä oli ihan älyttömän hyvin valittu aihe, koska sitähän mä sitten päädyin sinne tekemään, pitämään pitkällä aikavälillä hyvää huolta perheyrityksestä. Se oli se tavoite, niin se meni niin kuin just nappiin. Mutta sitten kun mä mietin sitä kaikkea muuta koulua, niin aika paljon siellä yliopistossa, siis ihan jotain filosofiaa ja äidinkieltä ja kieliä ja siis 1 tai 2 vuotta jopa elämästä, ne ekat pari vuotta, niin siellä vaan opintopisteitä otettiin, että leivät tulee pöytään Kelalta, mutta oliko siinä järkeä? Millaista se teillä oli? No, tietyllä tavalla ehkä vähän samanlaista, että aika lailla kaiken näköistä, että mä oon tosiaan tuolta Aalto-yliopiston tuotantotaloudelta valmistunut diplomi-insinööriksi, niin meillä toki oli matematiikkaa ja fysiikkaa ja myöskin sitten näitä omia pääaineopintoja pitkälti ne ensimmäiset vuodet sitten, että aika lailla niin kuin hyvin monisorttista sisältöä voisi sanoa. Tuolla Amerikassa jopa otettu Charlie Kirk, vahva republikaani vaikuttaja, ei poliitikko, mutta vaikuttaja, tämmöinen podiukko niin kuin me, niin se on vahvasti ottanut kantaa, että college is a scam. Eli just nämä eka 2 vuotta, mitä siellä opiskellaan, vuosi pari, opetellaan näitä peruskursseja erilaisista asioista, filosofiaa tai mitä tahansa humanistista, niin että sä maksat oikeastaan 10% siellä sen tutkinto, nimittäin itse vielä omasta lompakosta maksetaan suoraan, meille maksetaan se kaikki veroissa. Mutta että me maksetaan 10% jopa tutkinnosta ja kursseista, tämmöisistä asioista, mitkä ei hyödytä, kun me ollaan sitten siellä Koukku Oy:nä nostamassa sitä junaa tai ollaan siellä öljynporauslautalla. Että olisi mielenkiintoista nähdä tämmöisiä laskelmia Suomesta, että kuinka monta prosenttia yliopistosta on itse asiassa yleissivistävää niin sanotusti. Ja sitten päästä siihen kysymykseen, että onko se sen arvoista, koska onhan yleissivistys ihan hitsin siisti juttu näin niin kuin yleisesti ajatellen, mutta kun se maksaa. Ja me tarvittaisiin ne tyyppejä nostaa se juna tuolta ojasta ajoissa. Kyllä, se on ihan hyvä dilemma, mitä pitää miettiä, että kyllähän yleissivistys kansassakin on ihan niin kuin hyvä asia, mistä kannattaakin jotain maksaa, mutta toki mä näen sitten ehkä vielä isompana ongelmana, mihin niin kuin pitäisi mun mielestä puuttua, on se, että nämä yliopistot, korkeakoulut saa rahaa siitä, että kuinka moni opiskelija valmistuu sieltä, kun että enemmän tämä rahoitus voitaisiin jollakin tavalla kytkeä siihen, että työllistyykö ne kyseiselle alalle töihin, jolloin se oikeasti niin kuin koulutusresurssit ohjautuisi myös enemmän niin kuin työmarkkinoiden mukaisesti, kun tällä hetkellä voidaan kouluttaa monia etenkin Helsingin yliopistosta niin kuin humanistialoilta, ketkä on niin kuin todella vaikeasti työllistettävissä sitten, kun he sieltä valmistuvat, mutta sitten yliopiston intressi on vaan saada ne sieltä koulusta pihalle riittävän ajoissa, niin kaikki pyörii siellä. Siis tämä on mun mielestä yksi Suomen vakavimpia ongelmia, että mä en tarkoita tätä millään tavalla pahalla näitä ihmisiä kohtaan, jotka on valinnut sen vaikkapa humanistisen alan sieltä ja sitten ei saa töitä. Mutta meidän systeemi on vähän karu siinä, että se kannustaa kuitenkin aika paljon tähän. Ensinnäkin me ollaan leikattu tosi iso osa kannustimista pois progressiolla. Ja sitten meillä on vielä palkoissa muitakin jäykkyyksiä. Työmarkkinat ylipäänsä ei ole hirveän markkinamaiset meillä. Eli kun ei voida luottaa siihen, että se raha oikeasti heijastelisi sitä, mistä on pula, niin mä uskon, että meillä Suomessa koulutuksesta on tullut statussymboli. Koska kaikki saa melko paljon sen palkan, millä nyt Suomessa elää. Harva tuolla Lamborghineillä ajelee,
mut melkein kaikilla, joilla on työpaikka, niin on niin kuin ihan ok elintaso Suomessa, niin kuin jos mietitään ihan, verrataan muihin maihin, katsotaan terveydenhuoltoa vaikka, niin meillä kuitenkin porukka ei mene tuonne ojaan tai kuole johonkin hammassärkyyn. Mutta se johtaa siihen sitten mun silmissä, että me sitten leijutaan sillä, että hei, mä oon saanut tutkinnon, mulla on nyt korkeampi periaatteessa status kuin muilla, siitä on tullut houkuttelevaa. Ja sen jälkeen, kun sen tutkinnon on saanut, niin mikä on pahinta, olisi joutua sitten tekemään niitä hommia, mihin sitä tutkintoa ei tarvitakaan. Ja mun olisi itsellä ihan tämä sama niin kuin, asetelma, jos olisin itse siinä tilanteessa. Että mä en millään tavalla dissata tässä yhtään ketään tyyppiä, mutta meidän systeemi on hölmö. Mitä sä ajattelet? Siis on kyllä niin kuin samaa mieltä tuosta, että onhan toi niin kuin ongelma, ja mä näkisin vielä yliopiston sisälläkin sen ongelmaksi, kun nykyään oppimistulokset heikkenee peruskoulussa, se näkyy sitten myöhemmin lukioissa. Ylioppilastutkintohan sinänsä älliä tulee aina joka vuosi saman verran, että ne on tavallaan prosentuaalisesti, vaikka se niin kuin taso laskisi siellä. Ja tämä alkaa pikkuhiljaa siirtyä tämä tavallaan huonot oppimistulokset, huonot osaamistasot opiskelijoilla niin yliopistoihin. Ja yksinkertaisesti mitä kuuluu, niin kuin mitä yliopistoissa tällä hetkellä tehdään, niin siis kursseilla opiskelijat ei pääse muuten läpi, niin sitten alennetaan niin kuin läpipääsyvaatimuksia siellä. Helpotetaan yksinkertaisesti kurssin sisältöä ja näin poispäin, jotta ne opiskelijat saadaan sieltä läpi, jotta ne pääsee valmistumaan sieltä koulusta, jotta saadaan rahoitusta ja lopulta tämä tavallaan osaamisen puute heijastuu työelämään. Ja sinänsä tämä ei yhtään kannusta silleen järjestelmätasolla, että pidettäisiin niin kuin tämä systeemi jollakin tavalla kasassa, että yliopistoillakaan ei ole niin kuin mitään intressiä yrittää saada niitä opiskelijoita tavallaan niin kuin pidättäytymään tietyssä tasossa. Mutta se olisi tosi hienoa, jos ne saataisiin nimenomaan sidottua siihen, että kuka työllistyy just sille alalle, mistä oli saanut sen tutkinnon. Silloin se olisi luonnollisempi. Että se oikeasti houkutin olisi siellä sitten kaikille Kyllä, olemassa. kyllä. Just näin. Purkataan vähän yleisökyssien puolelle. Eli täällä on nyt Teijo Aivokapinoitsija on heittänyt meille yleisökyssiä. Ja ensimmäinen on tämmöinen: opettaako peruskoulu tällä hetkellä enemmän ulkoa muistamista kuin ajattelun ja itsetuntemuksen taitoja? Mitä ajattelet? Ihan hyvä kysymys. Varmasti molempia paljon, että onhan siellä niin kuin, varmasti jos miettii peruskokeita, niin semmoista pänttäystä molilla ihmisillä tai oppilailla ja niin poispäin, mutta kyllä siellä on totta kai opetussuunnitelmaakin mielestäni kehitetty enemmän tuohon suuntaan, että varmasti ihan monipuolista koulutusta meidän peruskouluissa on. Toki on hyvä kysymys, että mitä on lopulta se ajattelun ja itsetuntemuksen taito? Millä sitä opiskellaan ja missä maassa olisi joku elävä esimerkki, jossa sitä sitten enemmän opiskellaan kuin Suomessa? Kyllä, ja sitten tämmöiset niin kuin mietitään eri ikäryhmiä, jos mietittiin tätä niin kuin itseohjautuvuutta, josta nykyään puhutaan, niin ihan alakoululaisille se on hyvin vaikeaa. Kyllä mä sanoisin, että meillä pitäisi enemmän palaa kouluissa myös siihen, että niin kuin opettaja oppilaat sitten seuraa sitä opettajan esimerkkiä siinä. Että kyllä se niin kuin etenkin alakoululaisilla on niin kuin ehkä relevantti tapa oppia. Et ehkä sitten enemmän semmoista itseohjautuvuudet, niin kuin jos yläkoulussakaan, niin lukiossa viimeistään niin kuin oppilaat pystyy enemmän olemaan itseohjautuvia. Ja siinä mielessä myös ajattelee enemmän. Mulla on ehkä tähän semmoinen ajatus, että jos se meidän koko filosofia olisi, että mihin me pyritään sillä koulutuksella alastelta asti, niin jos se olisi villisti eri, jos otetaankin kantavaksi arvoksi, että kasvatetaan sieltä hyvin yrittäjämielisesti ajatteleva ihminen, niin silloin me voitaisiin ruveta kasvattamaan sieltä ihan nuoresta asti. Tämä voisi vaatia enemmän resursseja, muistuttaisi ehkä Montessorin menetelmää, mistä on vähän lueskellut netistä, mutta en tunne paljon vielä. Mutta siinä otetaan se ajatus, että lapsi itse opetetaan ihan alusta asti semmoiseksi itseoppivaksi. Ja esimerkiksi kun se alkaa keskittymään johonkin juttuun, niin
ei se sotketa millään tavalla sitä sen keskittymisestä. Mutta se muodostuu lopulta hyvin erilaiseksi se koko homma. Et mehän mietitään koko ajan, että miten me saadaan tämä Suomi pysymään tällaisenään pyörimässä nämä rattaat, mitä täällä on. Kun taas siinä filosofiassa se on, että koko tämä Suomi näyttäisi jo nyt ihan erilaiselta. Täällä olisi täynnä yrittäjämielisiä ihmisiä ja koko maa olisi firmoja myöten järjestäytynyt hyvin eri tavalla. Että nämä menee aika isoon filosofiseen pyörittelyyn jo, mutta itse näen myöskin ihanteena sieltä ihan ala-asteelta asti. Tämä olisi hyvin erilainen tämä meidän tapa opettaa meidän lapsia ja nuoria. Tämmöinen pieni haasto. Siinä on aika mullistavankin kuulunen uudistus. En tiedä, onko tuota testattu missään, kuinka paljon. Kuulemma nämä Montessorit, mä tosiaan vasta opiskelen tätä aihetta, mutta kuulemma sen koulun käyneet, monet niistä päätyy todella hyvin yrittäjämäisiin positioihin. Eli monissa Amerikan isoissa yhtiöissä saattaa olla toimitusjohtajina tai omistajina tyyppejä, jotka on koulutettu tällä tavalla itseohjautuvasti. Mutta hypätään hetkeksi hyvin lähelle käytäntöä. Tämä oli nyt ehkä vähän tämmöinen niin kuin ison tason filosofinen haastaminen, mutta hypätään sinne Helsinkiin ja kuvitellaan, että sä pääset nyt kuntavaaleissa läpi. Niin minkä jutun sä voisit parantaa siellä koulutuksessa tai kouluissa Helsingissä, jos sä pääsisit nyt valta-asemaan siellä ja sulla olisi mahdollisuus käynnistää keskustelut ja käynnistää ihan konkreettiset muutokset siellä? Joo, toi on hyvä kysymys, koska Helsingissä ehkä niin kuin on myös kouluissa hyvin paljon ongelmia. Ja siis tällä hetkellä ihan siis konkreettisesti perusongelmia on se, että tällä hetkellä 15% peruskoulusta valmistuvista ei osaa lukea ja kirjoittaa riittävästi, että ne pärjäisi ihan perusarkiaskareissa. Eli koko siinä tavallaan koulun tavoitteessa, että opettaja sivistää, jotta pärjäisi elämässä ja myöhemminkin jatko-opinnoissa ja näin poispäin, niin epäonnistutaan hyvin monen kohdalla. Liiankin monen 15% on todella iso luku. Ja siihen on siis puututtava. Ja on just kuullut, mitä jutellut opettajien kanssa, että alakoulusta tulee todella paljon just näitä, ketkä ei osaa laskea, lukea, kirjoittaa riittävästi. Että sieltä puuttuu kurit ja rajat monesta luokasta niin kuin pitkälti. Ja uskon, että siis monet opettajat tekee todella hyvää työtä ja en silleen halua heitä niin kuin syyllistää tässä millään tavalla, mutta siinä kun uskoisin, että jos kouluissa tai vaikka Helsingin tasolta saataisiin jonkinnäköisiä semmoisia ohjeistavia pelisääntöjä sinne niin kuin luokkiin, että mitä seuraa, jos tekee mitäkin, mitä seuraa, jos ei kuuntele ja keskity siellä oppitunnilla, niin saataisiin tavallaan semmoista perusjärjestystä sinne luokkiin, että siellä on tällä hetkellä todella rauhatonta, että ne, ketkä haluisikin, niin ei tällä hetkellä pysty oppia. Ja ihan niin kuin hallitushan puuttuu tällä hetkellä muun muassa siihen, että puhelimista säädetään lainsäädäntöä, että voitaisiin takavarikoida puhelimet ihan laillisesti, että niitä ei välttämättä koulupäivän aikana saisi olla esillä ollenkaan sitten oppilailla, että siinä mielessä sitten toivotaan, että sillä keskittymiseen ja työrauhaan olisi niin kuin vaikutuksia, mutta ei toki toikaan mikään vippaskonsti, millä ne täysin saadaan kuntoon, että kyllä se mun mielestä vaatii sitä, että opettajalle ja koululle annetaan enemmän valtaa, siellä on selkeät rajat ja seuraamukset luokissa, myöskään, että on pakko olla tietyt vaatimukset, että voi siirtyä seuraavalle luokka-asteelle, että on myös voitava jättää tarpeen mukaan niin kuin luokalle, että tähän suuntaan kehittäisi. Ja sitten ihan äärimmäisissä tapauksissa, jos on hyvin pahoja vaikka käyttäytymishäiriöitä ja saatetaan tehdäkin jotain niin kuin jopa väkivaltaa siellä, niin aina pitäisi tehdä rikosilmoitus, saadaan se tapaus sitten poliisien, sosiaaliviranomaisten, muiden viranomaisten tietoon. Ja ihan myöskin koulukohtaisesti niin pitäisi helpottaa koulusta niin kuin, erottamista. Tähän suuntaan Ruotsissakin menty, että sekin toimii sitten keinona. Mutta tässä oli nyt muutamia ideoita. Sillä oli tosi hyvä kokonaisuus ideoita ja mä allekirjoitan itse kaikki nämä samat ideat ehdottomasti, että mä sain pöllittyä sulta nyt tässä hyviä oman vaalikampanjaa vielä eihin täällä käynnistää keskustelut myös täällä Jyväskylän päässä. Mutta todella hyviä pointteja, nimittäin tämä opettajien
valtaoikeudet. En ole päässyt näkemään, mitä se on käytännössä, mutta mä oon kuullut eräältä opettajalta, jonka itse tunnen. Mitä se käytännössä tarkoittaa, kun sulla on siellä joku oppilas, joka aiheuttaa ihan älyttömästi häiriötä, ja mihin se menee ihan naurettavaksi se tilanne. Eli käytännössä ei ole kunnolla keinoja huolehtia vaikka 29 oppilaasta niiden työrauhasta. Se ei ole ikään kuin pyhää, vaan yksittäinen oppilas pystyy aika hyvin pistämään sen pakan sekaisin. Niin kuin sanoit, niin pitäisi olla mahdollisuus erottaa jopa koulusta. Se kuulosti itselle enemmän siltä, että sillä yritetään luovia väkisin sillä, että vaikka siellä olisi joku, joka kuinka häiriökäyttäytyy, niin sitä pistetään johonkin tyyliin vähän eri tilaan siellä joksikin aikaa. Jos mä mietin sitä mun ihanne huippuyritystä, niin mitä Jim Collins sanoisi, niin ensinnäkin järjestettäisiin nämä meidän koulut niin, että siellä olisi niitä ihmisiä, joilla on se sama arvot, missio, visio. Ja se visio ja missio sanotaan siellä heti jo alkuun, kun ollaan tulossa kouluun. Sitoudutko sinä näihin? Nämä on ennen ollut ihan ilmiselviä juttuja, että siellä on ollut se karttakeppiopettaja, josta huokuu se mikä se missio on, mutta tähän on niin kuin pehmeämpi tapa tehdä tämä homma. Mutta kun sulla olisi se mahdollisuus sitä visiota ja missiota oikeasti toteuttaa siellä koulussa, ja kaikki on sitoutuneet siihen jo etukäteen, niin ei se olisikaan enää niin ihmeellistä. Se lapsi itse ymmärtäisi siellä, että okei, minä olen käyttäytynyt tämän koulun ja tämän yhteisön arvojen vastaisesti. Nyt on oikein, että minä en vaikkapa tule tähän kouluun, minä siirryn pois ja annan muiden sitten opiskella ja ehkä tulen takaisin, kun onnistun paremmin sitten toteuttamaan näitä. Tai ehkä paikkani sitten ei ole täällä. Kyllä. Rajat, valtaoikeudet opettajille. Mainitsit väkivallan. Siinäkin tuntuu, että puhutaan kiusaamisesta, ei puhuta väkivallasta. Just näin, että oikeilla termeillä pitää puhua, että väkivaltaa on väkivaltaa ja siitä on tehtävä rikosilmoitus sitten, jotta se sitten päätyy niin kuin viranomaisten käsittelyyn. Mieti, jos työpaikallakin tai kadulla tuolla ei puhutakaan enää väkivallasta. Eli jos sä mottaat mua tuossa kadulla, niin se onkin kiusaamista. Ja nyt sä kiusaat ja no tässä nyt vähän sovitellaan ja katsotaan ja ehkä mä vaihan kaupunkia sitten, jos sä mottaat mua. Eihän se niin mene, mutta miksi se kouluissa tai työpaikoilla tai yrityksissä menisi niin, että nämä termit, näillä on oikeasti väliä. Ja tästä aika iso keskustelu on ollut tuolla linkkarinkin puolella, että väkivaltaa pitää kutsua väkivallaksi. Kyllä. Ja siis mun käsittääkseni tällä hetkellä Helsingin kouluissa ei välttämättä edes tehdä rikosilmoituksia. Tuo on semmoinen oma sisäinen järjestelmä, mutta monet opettajat, keiden kanssa on jutellut, niin on sitä mieltä, että olisi hyvä, että siirryttäisiin tämän kaltaiseen systeemiin, että niihin sitten oikeasti niin kuin viranomaistenkin on puututtava, kun tehdään rikosilmoitus, niin kuin, että on ollut esimerkiksi väkivaltaa. Ja siis sitä väkivaltaa kohtaan niin kanssa oppilaat kuin opettajat, ja meillä on Helsingissä kouluja, missä opettajat pelkää mennä töihin, että on mennyt ihan niin kuin järkyttäväksi tämä meno. Että ei sen todellakaan niin pitäisi mennä, että oppilasta ja opettaja, kun he menee kouluun, että pelkää siellä väkivaltaa. Että tämä on ihan käsittämätöntä, että tämä on mennyt niin kuin tähän. Että sinne on pakko laittaa tiukemmat rajat ja antaa just näitä keinoja kouluille, myös puuttuu niihin tiukemmin. Et meillä on sinänsä hyvässä ja pahassa niin kuin toi naapurimaa Ruotsi, kun he menee tavallaan meitä edellä aina, niin meidän kannattaa ne keinot, mitä he ottaa nyt käyttöön, just vaikka, että rehtori pystyisi käytännössä itse päättämään, vaan nyt niin kuin tai siis erotetaan tämä oppilas, niin meidän mun mielestä kannattaa varhaisemmassa vaiheessa ottaa näitä samoja keinoja käyttöön, mitä he nyt tekee. Kyllä ehdottomasti tässä kannattaa ottaa nyt ison välistä mallia. Asta oli kommentoinut, joustavat tason mukaiset opetusryhmät olisivat hyvät. Periaatteessa niin ne voi nytkin tehdä ja niin tehdäänkin, mutta toivoisin, että sitä käytettäisiin. Eli viittaus opetusryhmiin, josta puhuttiin, tasoryhmiin, josta puhuttiin aiemmin. Joo, ja tuohon vielä ehkä lisäisin, että Helsingissä on nyt keskustelu, että pitäisikö näitä painotettuja luokkia niin kuin käytännössä lakkauttaa, niin näkisin just, että nekin on eräänlaisia tasoryhmiä ja itse niitä puolan, että
pidetään entisellään ehdottomasti. Ehkä kehitetäänkin koulusysteemiä enemmän siihen suuntaan, että oppilaalla olisi semmoinen ryhmä, missä olisi samantasoisia oppilaita, keiden kanssa voisi yhdessä sparrailla niitä tehtäviä ja pohtia, että siinä mielessä mun mielestä se kehitys olisi niin kuin ihan toivottavaa. Just näin, aina pitäisi miettiä, että mikä on se hinta siitä, jos tasapäistetään vaan, eikä huomioida sitä joka käänteestä, millainen kukin oppilas on ja ketä se tarvii siihen ympärille. Otetaan Teijo Aivokapinoit sieltä tähän seuraava kyssäri, eli miten koulussa voitaisiin paremmin tukea nuorten itsensä ymmärtämistä ja omien vahvuuksiensa löytämistä? Vähän samaa kuin tuossa aiemmassa kysymyksessä puhuttiin itsetuntemuksesta, mutta vahvuuksia ja itsensä ymmärtämistä. Joo, ihan hyviä teemoja sinänsä ja minkä verran sitten minkäkin ikäinen oppilas voi niin kuin itseänsä ymmärtää. Varmaan ainakin vahvuuksia siis oppilaat löytävätkin jo ihan alakoulussa, että mistä oppiaineista tykkää, missä pärjää ja mistä menestyy. Ja se on tärkeää myös, että niin kuin koulu säilyisi semmoisena paikkana, että oppilaat vois kokea onnistumisia ja oppimisen kokemuksia, jotta se tavallaan motivaatio paranee ja löydettäisiin niitä omia kiinnostuksen kohteita. Ehkä siinä mielessä sitten myös niin kuin opitaan itsestäkin jotain. Mulla tulee mieleen tässä Britanniasta. Siellä on niin satoja vuosia kehittynyt se retoriikkakulttuuri ja siellä on hirveän hyviä näitä debattiklubeja ja ehkä meillä Suomessa pikkasen ollaan liikaa kallellaan tietynlaiseen älyllistämiseen tai johonkin sellaiseen, koska meillä niin kuin retoriikka ja puhetaito, draama, ehkä tietyt tämmöiset improvisaatio, nämä oikeastaan aika psykologisiakin juttuja. Sieltä kautta oppii tunnetaitoja, oppii erilaisissa sosiaalisissa tilanteissa käyttäytymään ja myöskin vaikkapa sitä tiettyä assertiivisuutta oppii, että osaa pitää omia rajojaan ja vaikkapa myöhemmin työpaikalla neuvotella itselleen hyvän aseman. Että tämmöiset olisi niin kuin mun silmissä ihan perustaitoja, mitä pitäisi vielä lisätä meille. Ja no, monenlaista meillä opetellaan, mutta ehkä ne nuoret, jotka löytäisi sieltä niitä vahvuuksia, niin nyt ne ehkä vähän jää ne siivet mun silmissä kasvattamatta. Jonkinlaista monipuolisuutta näkisin mielellään lisää. Se vaatii toki, että uhrataan ehkä pikkasen sitten jotakin ehkä toista kotimaista vähän joudutaan uhraamaan tai jotain muuta, mutta mä uskon, että se voisi olla sen arvosta uhrata hieman älyaineita, jotta saadaan tämmöisiä. Nämä on nyt sitä mun yrittäjämäistä ja myynnillistä ja riskiottavaa ja innovoivaa, niin mä haluaisin sitä sinne kouluihin lisää. Mitä sä ajattelet? Kyllähän tuossa voisi olla ideaa, että muista meillä oli lukiossa aikoinaan tuommoinen debate club olemassa, mutta se oli niin kuin, meillä siis myös IB-puoli meidän lukiossa, että se oli niin kuin heidän keksintöjään ehkä perujaan sitten jostain Briteistä tai muualta, en tiedä, mutta kyllähän se on ihan totta, että meillä on ehkä Suomessa totuttu tekemään asioita tietyllä tavalla ja voisihan se olla ihan raikastavaa kokeilla jotain ihan uuttakin meidän opetussuunnitelmassa ja koulumaailmassa. Kyllä, ehdottomasti. Ehkä sitä voi tapahtua siellä yksityiskoulujen puolella alussa. Julkinen voisi ottaa sieltä inspiraatiota sitten parhaista paloista. Näinpä. Ja siinä mielessä yksityiskoulut niin kuin on ihan paikalla, että heillä on ehkä enemmän mahdollisuuksia kokeilla niin kuin uusiakin juttuja. Totta kai heillä on se opetussuunnitelma, mitä seurataan, mutta siihen kylkeen voi tietenkin aina ottaa uusia asioita. Juuri näin. Vähän samassa teemassa jatketaan, mutta jos peruskoulu keskittyy liikaa akateemisiin taitoihin, jääkö kansalaistaitoihin liittyvä kriittinen ajattelu ja eettinen pohdinta liian vähälle? Mä pääsin itse ehkä lukiossa etiikasta ylipäänsä puhumaan enemmän. Mitä ajatuksia herää? Joo, mun tuli itse asiassa ihan sama mieleen, että kyllä se taitaa niin olla, että niin kuin pitkälti ton kaltaiset taidot on vasta lukiossa, mihin kaikki siis eivät edes mene, mutta onhan meillä siis elämänkatsomusta niin paljon teillä nyt ihan evolut-uskonnossa, niin on sielläkin tämmöistä etiikka-moraalipohdintoja, mitä niin kuin käydään, pääsee myös niin kuin ajattelemaan siinä mielessä. Mutta joo, tuommoinen kriittinen ajattelu, mietin, että olisiko sitä peruskoulussa niin kuin
jopa lisättävä jonkin verran, niin ihan hyvä idea sinänsä. Kyllä. Ehkä näissäkin näkyy tietty maailmankuva, mikä meillä on taustalla, että hirveästi ei opeteta ehkä sijoittamista tai oman talouden hoitoa. Että aika moni meistä suomalaisista on sitten, meillä on sitä luottokorttivelkaa ja ollaan niin kuin siellä nurjalla puolella sitä sijoittamista. Just näin. Ja Itsekään en ole tiennyt koko elämääni, miten se luottokortti oikeasti toimii tai kannattaako sitä olla tai mitkä on seuraamukset, jos mössit ja jätät maksamatta ja näin poispäin. Niin kuin ihan konkreettisia tämmöisiä just kansalaistaitoja, mihin toi Teijo viittasi tuossa kysymyksellä, niin tämmöisiä mä näkisin niin kuin omassa maailmankuvassani, että nämä olisi kaikki ihan eettiset kysymykset, sosiaaliset, mitä puhuttiin aiemmin, mutta myös tämmöiset niin kuin talousjutut. Että jos niitä voisi saada opeteltua, ettei tarvitse YouTubesta sitten katsoa niitä jenkkipodcasteja ja tajuta 25-35-vuotiaana, että hei, olin Tampio. kyllä, siis juuri näin, että siis käytännössä peruskoulussa talousasioita ei juurikaan puhuta, vaikka jos me mietitään ylipäätänsä niin kuin meidän demokratiaa ja miten päätöksenteko toimii, niin siis varmaan eduskunnassakin 90% asioista on niin kuin talousasioita. Että se olisi sinänsä hirveän tärkeä kansalaistaito ymmärtää näitä. Ja sehän voisi ihan peruskoulussakin olla niin kuin yhteiskuntaopin rinnalla ihan oma oppiaineensa tämä taloustieto. Ja periaatteessa miksei vaikka lukiossakin, että lukiossa on vain yksi pakollinen taloustiedon kurssi, että se on sitten tavallaan kaikki, mitä tälleen taloudesta ehkä enemmän vähän niin kuin opetetaan. Mutta tähän rinnalle niin kuin haluaisin ehkä nostaa vielä niin kuin lakitiedon, että mun mielestä se olisi myös hyvin tärkeää, että kansalaisille opettaisiin niin kuin vähän syvemmin perusasioita niin kuin Suomen laista. Että koin ainakin itse, kun kävin lukiossa niin kuin vapaa-valintaisen lakitiedon kurssin, että se oli ehkä niin kuin lukion oman elämän kannalta jopa niin kuin tärkeimpiä tai yleissivistävämpiä kursseja, mitä kävin. Se on myös aiheita, jotka tietyllä tavalla auttaa vähän niin kuin etukäteen. Nimittäin tiedon laeista se lisää ihmisten turvallisuuden tunnetta ja se voi rohkaista ihmisiä käyttämään omaa ääntä vaikkapa rohkeammin tietyssä tilanteessa. Mä mietin vaan, että kuinka monta juttua vaikkapa nettistalkkaajien pelossa tai ylipäänsä kaikenlaisen henkisen ja fyysisen väkivallan pelossa, kuinka monta hyvää juttua meiltä jää tapahtumatta. Eli jos meillä on hirveän selkeänä se, että millä tavoilla laki meitä suojelee, heti kun joku antaa vihjeitä, että hei nyt meinaa tapahtua, että joku rupeaa stalkkaamaan sua, oli se sitten tämä some tai oli se sitten ihan oikeassa elämässä, niin jos sä oot hyvin lakitietoinen, niin sulla on heti se vastakeino olemassa, että sä pystyt suojaamaan itseäsi tai käyttämään pelotetta, että jos ei tämä lopu, niin sitten mun lakimies vaikkapa lähettää kirjeen tässä, että jos ei tämä lopu, niin sitten lähestytään kanteen kanssa teitä, hyvä stalkeri ja näin. Et se taas tuo meille lisää sitä rohkeutta ja lisää sitä yrittäjämäisyyttä ja sitä, että me lähdetään sieltä kodista liikkeelle. Et erittäin hyvä nosto toi lakitietoisuus. Ehdottomasti samaa mieltä. Kyllä. Kurkataan, mitä jännää täällä on vielä tullut kyssäriä, niin tunnetaidoista on ollut paljon puhetta täällä ja aiemminkin keskusteltiin tästä aiheesta, mutta mihinkä aineeseen sä liittäisit, tai mikä tunti olisi paras paikka käsitellä tunnetaitoja? Miten sä konkreettisesti, heitä joku uusi idea, miten tunnetaitoja voisi oppia tuolla oppilaat, jos sä pääsisit pistämään oman kirjoituksen sinne opetussuunnitelmaan? Joo, siis kyllähän noita siis jo opetetaan niin kuin alakoulussa. Ja ehkä ylipäätänsä, niin mihin olisi ehkä luontevin, jos nyt ei uusia oppiaineita perusteta, niin varmaan siis äidinkielen tunneille, ihan siihen ilmaisuun ja oman kielen niin kuin käytännössä ilmaisuun, niin siihen kylkeen mun mielestä niin kuin tunteetkin sitten sopii. Ja kyllä niin kuin jollakin tasolla myös niitä niin kuin opetetaan, mutta se on sitten tietty eri asia, että pitäisikö sitä niin kuin lisätä vielä sinne koulumaailmaan niin kuin enemmän.
tätä nykyään jopa lasten kirjoissa näkyy sitä. Kun olin itse pieni, niin ei näkynyt, mutta olen nähnyt, että lasten kirjoissakin opetetaan nykyään tunnetaitoja. Mä uskon, että niitä voi opettaa ihan kaikissa elämänvaiheissa, jos vaan otetaan se taustalle se ajatus, että nämä on oikeasti tärkeä juttu. Tulee mieleen vaan semmoinen kirja kuin Laws of Human Nature, mikä oli itselle tämmöinen aika tärkeä kirja, että sitä kautta avautui monet semmoiset jutut, jotka ehkä omassa lapsuudessa ja nuoruudessa oli semmoisia asioita, mihin ei tarvinnut niin paljon sitten reagoida. Mutta puhuttiin vaikkapa kateudesta, että kateus saattaa pesiytyä hyvin lähelle ja se pitäisi vähän niin kuin nostaa esille, kun näkee, että jollakin ihmisellä ne mikroilmeet jo paljastaa, että toi on oikeasti kateellinen. Esimerkiksi semmoista ihmistä ei välttämättä kannata jättää siihen itselle lähelle, koska tällaiset ihmiset voi jopa vuosia olla lähellä sua, haluta jotakin, mitä sulla on, ihan sama mitä se sitten on, kauneus tai raha tai joku asema tai suosio. Mutta sitten kun tulee se hetki, leijonakuningas hetki, niin ne onkin se Scar, joka tiputtaa sen Mufasan sinne alas. Että tämän tyylisiä juttuja, niin jos saisi yhdistettyä tuonne jonnekin draaman tunnille ja oikeasti vähän niin kuin myöskin analysoitaisiin niitä, että okei, tässä tämä hahmo kuvastaa tämmöistä kateutta tai narsismia tai makkiavellismia tai muuta. Mä toivoisin, että jostain hyvin varhain jo opetettaisiin ihmisiä tunnistamaan näitä ihmiselämän toksisia piirteitä ja ne on tosiasioita. Käytännössä tämmöisiä persoonallisuustyyppejä. Just. Myöskin, joo, kyllä. Kaikkea sitä. Jep, tässä on nyt hyvin paljon kaikennäköisiä ideoita, mitä sinne koulumaailmaan käytännössä voitaisiin laittaa, että aina taloudellista tunteisiin. Just miten näin. paljon siellä sitten ehditään oppia. Niinpä. Mä heitän nyt yhden rajun pommin sulle vielä tähän loppuun. Joo, anna tulla. Jos me opetetaan niitä lapsia vaikkapa siihen sijoittamiseen ja nuoria tai lukkiolaisia, niin uskotko sä, että sillä on joku vaikutus siihen, että minkälaista politiikkaa tai puoluetta ne tulisi myöhemmin sitten äänestysikäisinä kannattamaan? Hyvä kysymys. Siis voi olla, mutta mä sanoisin, että se varmasti myös uudistaisi puolueita. En ole ihan varma, millainen systeemi niin kuin vaikka Tanskassa on näiden asioiden suhteen. Mutta siis Tanskassahan niin kuin vaikka demarit on jotain ihan muuta kuin Suomen demarit. Voisi sanoa ehkä, niin kuin, että jopa Tanskan demarit on enemmän kokoomus niin kuin verrannollinen. En sitten tiedä, niin kuin tapahtuisiko enemmän tämän kaltaista ilmiötä, mutta kyllä mä näkisin, että se, että ihmiset ymmärtäisi paremmin taloutta, ymmärtäisi vaikka jotain tuloeroista, että ne ei välttämättä olekaan niin paha asia, mitä niin kuin sanotaan, tämmöisiä juttuja, niin kyllä se varmasti niin kuin muuttaisi koko meidän poliittista niin kuin kenttää, miten niin kuin myös poliitikot ajattelee, koska kumminkin loppujen lopuksi poliitikot vähän niin kuin heijastaa vaan kansaa, he sanoo sen, niin kuin sitä, mitä kansa haluaa kuulla, että niin kuin, kyllä se kumminkin kansasta se muutos sitten varmasti heijastuisi koko siihen puoluekenttään. Just näin. Mä uskon, että sekä puolueiden sisällä että puolueiden välillä voisi tapahtua jotain valtamuutoksia juuri kuvaamalla se tavalla. Kyllä, ja varmasti poliittista muutosta. Juuri näin. Kiitos paljon, Mikael, ja mä toivotan loppuun yhä toista se, mitä sanoin alussa, eli ei muuta kuin jos olet Helsingissä kuulija, niin äänestä Mikaelia. Jos olet Jyväskylässä, niin äänestä meikäläistä tai äänestä itteesi ja hyppää eholle munkaa. Kokoomuksen listoille mahtuu vielä. Kiitos paljon kaikille, ketkä oli kuuntelemassa, ja ei muuta kuin ensi kertaan. Iso kiitos, Mikael. Yes, kiitos paljon, kun sai olla täällä taas.